mun mielestä pisararata ei ole mikään kauhean siisti juttu, koska tälle käy aika köpelösti siinä vaiheessa. Mun mielestä pisararata on aivan erinomainen hanke. Siis se on ajatellen ekologisuutta, mitä suomalainen junaliikenne edustaa aivan kärkipäässä, ja niin käytännöllisyyttä ja Helsingin seudun markkinoiden tulevaisuutta, liikkuvuutta, niin se on aivan erinomainen ratkaisu. Mutta siinä vaiheessa, jos semmoinen toteutetaan, niin monet kaupungin virkistysalueet, esimerkiksi just tämä Alppipuisto, niin joudutaan käytännössä kokonaan tuhoamaan, niin mun mielestä se ei ehkä ole sen arvoinen juttu. Tai siis se, että voidaanko me olla silleen meidän väestö kasvaa täällä pääkaupunkiseudulla, me tarvitaan lisää julkista liikennettä. Joo, se on kiva ajatus, että mennään junalla eikä omalla yksityisautolla, mutta sitten taas se, että niinku, mikä vihreä arvo se semmoinen on, missä mennään niinku virkistysalueiden ja sen vähän niinku tämmöisen vihreyden kustannuksella, mikä meillä täällä kuitenkin ihan kantakaupungissa on. Mun mielestä ei voi puhua sellaisesta ihmiset eivät mene yksityisautoilla, koska yksityisautoilu on kansainvälisen ja globaalin ilmaston kannalta erittäin suuri ongelma. Ja siihen junaliikenne on ihan ehdottoman niin kuin suuri ja tärkeä vastaus, ja sitä pitää tukea niin kuin kaikin mahdollisin keinoin. Ihan niin kuin millä tahansa keinoilla vai? Näin mä nyt niin sanon, että millä tahansa. No mutta sä sanoit, että ihan kaikilla mahdollisilla keinoilla. Mun mielestä semmoinen keino ei ole se, että niin kuin pilataan maisemointia ja niin kuin, tai se, että koko tämä viihtyvyys, mikä meillä on täällä kaupunkialueella, kärsii. Ja se hinta on aivan naurettava. Tai siis se, että joo, ensin ehkä budjetti oli vielä jollain tapaa siedettävä, mutta sitten ollaankin silleen, että oho, ei me voidakaan louhia niin syvälle, tai ei voidakaan louhia sillä tavalla kuin ajateltiin, koska tässä on tämä kallio. Ja taas lisäkustannuksia. Ei siihen täytyy keksiä joku muu ratkaisu, joka ei sitten kuormita ja tuhoa niin paljon meidän virkistysalueita. No onko sinulla tarjota sitten sellaista ratkaisua? No se olisi aika absurdia, jos mulla olisi tarjota sellainen ratkaisu, joka nyt tämän kuvuus pisararata on kuitenkin varmasti aika monen ammattilaisen ja kansanedustajan ja muu niin kuin pohtima ja pyörittelemä homma. Mutta No sittenhän voisi ajatella, että niinku se on paras mahdollinen niinku Helsingin kaupungin rakennetta ja maastoa ja niinku geologia ajatellen niinku ainoita mahdollisia ratkaisuja ja kenties paras. Niin kenties, mutta se, että minkä kustannuksen sitä tehdään. Ei tarvita mitään muuta. Mutta siinä vaiheessa sit voidaan miettiä, että onko ne tavoitteet niin tärkeitä. Tai siis se, että onko ne tavoitteet niin tärkeitä ne, että niin kuin saadaan julkista liikennettä, junaliikennettä. Meillä on muunkin näköistä julkista liikennettä. Meillä on esimerkiksi bussiliikennettä ja niin kuin kaiken näköinen poikittaisliikenne auttaisi asiaa myös huomattavasti. Mutta se ei poista sitä ongelmaa, mikä meillä on niin ajatellen Suomen junaliikennettä. Niin, no se ongelma on se, että sitä ei voi laajentaa. Ja mitä jos keskitytään nyt siihen, että ei sitten laajenneta sitä junaliikennettä, kun se Pasila-Helsinki-väli on, niin sitten keksitään enää muuta. Se ongelma kumpuaa nimenomaan Espoosta, Vantaalta, Keravalta, mistä ihmiset poikittaisliikenne. Poikittaisliikenne poisti sitä niin junan käyttäjää Suomessa ja junan käyttäjien kasvavaa määrää. Ja tämä on pisararatahan on niin kuin suuri helpotus koko Helsingin seudun, koko Suomen junaliikenteelle, koska Helsinki on kuitenkin Suomen junaliikenteen keskus ja kaikki, täällä on niin kuin suurimmat varikot ja junat niin lähtee. Joo, ja mä tiedän, että se pointti on se, että siirretään se Pasilaan. Mutta se voisi siirtää Pasilaan myös muilla tavoin. Tarviiko joka ikisen junan, siinä Pasilassa olisi esimerkiksi niinku potentiaalisesti, tarviiko tänne vetästä niinku tänne kantakaupungin alueelle, missä on muutenkin ahdasta, niin tarviiko tänne vetästä edes maan alla, ja kun osa niistä ei edes ole maan alla niistä niinku suunnitelmista, niin se, että siinä vaiheessa, että se keskus voidaan kyllä, joo, siirretään se Pasilaan, mutta siinä vaiheessa voidaan miettiä, että tarviiko joka ikisen junan tulla Helsinkiin asti enää. Mutta Helsingin kadut on tosi ahtaita. Ja täällä nyt jo valmiiksi on ihan hirveästi bussiliikennettä. Raitiovaunun kiskoja ja raitiovaunun linjoja on käytännössä mahdotonta rakentaa lisää enää.
Ei, mutta siis se, että sitten jos se on se ongelma niin kuin se Pasila-Helsinki-väli, niin emme mun mielestä tarvita sitten kuitenkin, siinä menee 7A, siinä menee 7B, siinä menee 9, että silleen niin kuin all fine, mutta se, että niin kuin esimerkiksi huomattavasti halvempia keinoja on niiden vuorovälin lyhentäminen, kuin se, että ruvetaan rakentamaan tätä Pisara-rataa. Matkustajajounan vetävyys on paljon isompi kuin Sporan. Siis, jos haluttaisiin niinku raitiovaunuja, jotka riittäisi, niin sehän pitäisi olla siis, sehän pitäisi olla käytännössä niinku yksi jatkuva raitiovaunu, kun ei siinä raitiovaunuun mahu yhtä paljon ihmisiä kuin sinne junaan. No se on kyllä totta, on hankalia kysymyksiä. Mun mielestä mikä se suurin ongelma Pisara-radassa sit loppujen lopuksi on nimenomaan näiden virkistysalueiden osalta kaikki nämä vihreät alueet. Et siinä vaiheessa ehkä joku kompromissi siihen voisi olla just se, että niin kun löydetään ratkaisu, joka sisältää sekä Pisara-radan että tämän